mitä yllättävimmissä paikoissa on piilossa suurenmoisia aarteita. Nyt vaeltamaan! Niitä varjellessanne te taruvaeltajat kohtaatte huimia vaaroja ja mysteerejä. Wow! Suuret seikkailut odottavat teitä. Taruvaeltajat matkaan! Taruvaeltajat. No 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 no. Onko kaikki hyvin? Oi hei! Paremmin kuin hyvin! Kuulin ehkä maailman parhaimman uutisen! Setäni Jori ilmoitti, että minä saan soittaa Tintinabulumia Jyrsijuhlassa! Ja että mikä missä? Tintinabulum! Se käynnistää juhlanvieton Majavalassa, jossa Joriset asuu. No nyt soittelee kelloja. Jyrsijuhlassa soitetaan musiikkia yhdessä läpi koko yön. Niin, ja Tintinabulum kruunaa koko Jyrsijuhlan. Sitä soitetaan keskiyöllä ja kellon ääni kaikuu kaikkialle niin kauniina, että kaikki alkavat laulaa ja soittaa ja tanssivat aamuun asti. Se on minun lempparijuhlani, laulukin sanoo. Kaikki saavat kanssamme tulla soittamaan. Läheltä ja kaukaa ja aivan mistä vaan. Kun kellot soi, ei jättää voi, nyt pois ainuttakaan. Kaikki saavat kanssamme tulla soittamaan. Tulkaa tekin mukaan. Kuulostaa kivalta. Lähdetään heti aamulla. Hei, heti aamulla on oikeastaan aika lailla nyt. Niin on. Meitä ottaa nyt Tintinabulum. Meitä ottaa nyt Tintinabulum. Majavala, jipii! Manu! Jorisetä! Tässä ovat tietysti Maija Mip, vaelluskamuni. Hei Jorisetä! Hyvää Jyrsijuhlan aattoa ja tervetuloa Majavalaan! Onko ystävällisempää kaupunkia tai iltaa? Enpä luule. Ja onkos ketään parempaa kellonsoittajaa kilauttamaan Tintinabulumia? Eipä luule. Tahtoko kellonsoittaja esitellä kellon ystävilleen? Luulen niin. Kyllä vain! Onpa mukavia kavereita. No selvä on. Tulen katsomaan. Hei Setä, onko jokin hätänä? No, älä sinä huoli. Nähdään Piikin luona. Piikin. Tässä on piikki! Wow! Oh. En voi uskoa, että minä saan ihka oikeasti soittaa sitä. Kilautan sitä kauniisti. Ja sointu kaikuu ympäri vuoria. Ja kaikuu koko Majavalassa. Ja pian jokainen soittaa ja laulaa ja tanssii. Tästä tulee kaikkien aikojen juhla. Ihanaa, että te olette täällä myös. Kanssani. Ai. Onpa aika hieno kaiku. Tuo ei taatusti ole kaiku. Ei hieno eikä huono. Ei sitä! Ei sitä! Stop, tuhma käsi irti! Näyttipä hauskalta. Joo, ehkä jossain muussa tilanteessa. Hei Jori, oletko nähnyt jättikättä? Onko tuo vitsi? Eipäs ole. No? Se pihisti Tintinabulumin. Häh? En tajunnut. Ikävä kyllä se ei ollut vitsi. Tintinabulum on viety. Mitä? Eikä ole. Kiilotin sen juuri tänä aamuna kauniiksi. Ja se oli superhieno. Sitten iso karvakäsi nappasi sen. Käsi? Veikkaan, että käsi oli jossakussa tai jossakin. Kuului outo ääni, ei aivan murina.
Se on marmojeti. Siis Marmo, mikä? Meillä on ollut täällä Majavallassa pieni hirviöpulma. Olettehan kunnossa? Joo. Se peto ilmaantui 2 vuotta sitten. Se hiippaili ympäriinsä aina jyrsijuhlan aikaan. Säikyttelee ja varastele. Ennen saimme se pidettyä poissa, mutta nyt se taisi saada mitä halusi. Ja pilasi samalla koko jyrsijuhlan. Miksät voi vain pysyä siellä vuorellasi? Manu, pahoittelut, et saakaan avata juhlaa. Suokaa anteeksi, minun pitää kertoa uutiset kaikille. Tosi kurjaa, Manu. Kaikkien kannalta koko jyrsijuhla on ihan pilalla, koska minä en pystynyt pysäyttämään sitä kellovarasta. Älähän nyt, se oli jätti iso. Hei, me ollaan taruvaeltajia. Lähdettäisiinkö vaeltamaan Tintinabulumin perään? Entäs se otus, jolle käsi kuului? Se aika iso eikä ollenkaan kiltinoloinen otus. Seurataan vain sitä marmojetiä sen kotiluolaan. Harhautetaan, etsitään Tintinabulum, napataan Tintinabulum, häivytään ja palautetaan kello ennen keskiyötä ja jyrsijuhlaa. Suunnitelma sekin, vaikkei ehkä toimiva, mutta kuitenkin. Pitäisikö kertoa sedällesi ensin, jos hän vaikka kieltäisi meitä lähtemästä hirviöjahtiin? Tai jopa estäisi koko jutun? Ei ehdi, jätetään viesti. Ei. Jep, jos minä olisin marmojeti, juuri tuollaiseen luolaan Mennään äkkiä, kun se on poissa. Jos veljenpoikani ystävineen on niin urhea, että lähtee hakemaan Tintinabulumin siltä hirviöltä, niin meidän pitää mennä auttamaan. Joten kuka lähtee? Näyttää vähän Majavalalta. Ei ihme, kun otus on vohkinut kaiken tämän sieltä. näyttää aika hienolta. Hoidetaan homma ja mennään takaisin. Hei, nyt löytyi. Tintinabulum! Menikö suunnitelmasi näin? Ehkä suunnittelu pitäisi jättää maille. Hei, riittää, tuhma jeti! Anteeksi, en aikonut säikyttää. Tai siis tavallaan kyllä aioinkin, mutta en arvannut, että pelkäisit. Taidatkin olla vain iso pehmo. Pehmo, joka tykkää pelotella. Kielitaitoni on ruosteessa, mutta se taitaakin olla kiltti. Mutta miksi sitten veit tavarat? Eivät ne ole sinun. Ta, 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 ta. Pidät niiden äänestä. Ja kun sinä kuulet kellot ja kauniin musiikin kaupungista, Haluatkin vain mukaan juhlimaan. Mutta he ajavat sinut pois. Niin kuin mekin. Hei, tuletko kanssamme Majavalaan? Palautetaan Tintinabulum, niin voit juhlia kaikkien kanssa ja... Manu, ei tarvitsekaan mennä Majavalaan. Koko Majavala on jo täällä. He eivät tulleet juhlimaan. Jori taisikin löytää viestisi. Hyvä on sitten, seuratkaa! Oi Manu, Ei hätää. me häädämme tuon hirviön lopullisesti.
Hei kuulkaa, tehän tiedätte, että Jyrsijuhlan idea on ottaa kaikki mukaan juhlimaan ja musisoimaan. Myös Marmojeti on yksi kaikista. Miksi hyväksyisimme pedon, joka pelottelee ja varastaa? Ei hän tahtonut pelotella. Hänkin vain halusi juhlia. Joten annetaanko sillekin Jyrsilahja? Nyt heti! Hyvä hiirosväki, toivotetaan lämpimästi tervetulleeksi ystäväni Marmo! Bip, voitko tulkata? Marmo kutsuu teitä majan matalaan. Tukan laittaisin, mut kampa puuttuu vaan. Nyt joraamaan, laulavan, kaikki musisoi heti. Ystävyys me solmitaan, sano Marmo Jeti. Hyvää työtä, poju. Kiitos, kun autoit meitä kaikkia muistamaan Jyrsijuhlan merkityksen. Marmo, nostatko minua vähän? Kaikki saavat kanssamme tulla soittamaan. Läheltä ja kaukaa ja aivan missä vaan. Kun kellot soi, ei jättää voi nyt pois ainuttakaan. Kaikki saavat kanssamme tulla soittamaan. Liitä äänes kuoromme suurimpaan. Näin lauluraikaa, kellot kaikaa, juhlan taikaa vaan. Käännytetä pois, nyt ei ainuttakaan. Kaikki saavat mukaamme tulla soittamaan. Näin on. Hyvää Jyrsijuhlaa kaikille! Hei kamut, vieläkö ne katsoo? Jep, siellä ne töllää.